Hei, olen Matti Saren. Toimin Kajaanin ammattikorkeakoulussa rehtorina ja toimitusjohtajana. Ennen kuin tulin tähän tehtävään, toimin sekä yksityisissä yrityksissä että pörssiyhtiöissä. Tehden siellä tekoälyä, tehden siellä dataintensiivisiä alustoja, sitä kuinka näiden yritysten ydinliiketoiminnan digitalisaatio tapahtuu. On ollut mielenkiintoista seurata tämän digitaalisen murroksen käynnistyminen. Aluksi nämä sovellukset oli hyvin teollisuuspainotteisia, mutta joka päivä ne tulee lähemmäksi meitä kuluttajia, jokaista meitä. Olipa se sitten hakukoneen ymmärrys siitä, mitä haemme, kohdennettua markkinointia, tai vaikkapa peleissä, kuinka toimimme ja kuinka pelissä olevat kanssapelaajat tai vastustajat optimoivat omaa tekemistään meidän peliliikkeitä vastaan. Juuri nyt isoja muutoksia tapahtuu terveydenhuoltojärjestelmässä. On ollut ilo toimia sellaisissa tehtävissä, jossa biosignaaleita, sydämen toimintaa, aivosähkökäyrää tulkitaan koneellisesti. Autetaan lääkäreitä tekemään oikeita valintoja. Kaikki tämä perustuu siihen suureen määrään dataan, jota kerätään. Kajaanin ammattikorkeakoulussa opetamme sairaan terveydenhoitoa, opetamme liiketaloutta, opetamme peliteknologiaa. Kaikki nämä integroituvat siihen sisältöön, joita tuomme datasta tekoälyn koulutuksesta. Meillä on mahdollisuus tehdä siis aivan oikealla datalla oikeita sovelluksia, löytää oma tiensä joko osana yritystä tai yrittäjänä luoden uusia palveluita, uutta toimintaa, uusia mielenkiintoisia tuotteita tästä datasta. Tervetuloa!